Tämä on kolmas vaihde. Tervetuloa mukaan autoilun pariin. Sami Pajari on superlahjakas tulevaisuuden rallinimi. Nuoren lahtelaisen ja kartturi Enni Mälkösen kilpailuurat ovat vahvassa myötätuulessa. Kyllä se on niin kuin varmaan verenperintönä tullut ihan alun perin. Että isä on harrastanut rallia niin kauan, mitä mä muistan. Ja sitten ollut aina kiinnostunut niistä touhuista ja ollut itse sitten seuraamassa. Ja sieltä se on niin kuin jostain tosi varhaisesta vaiheesta ja se tavallaan kiinnostus siihen niin kuin alun perin lähti. Viime vuonna 22 sä teet aika ison hyppäyksen, kun pääsit VRC2-luokkaa eli nelivetoiseen Skodaan. Kuinka iso hyppäys se on tuommoisesta etuvetoisesta Fordista nelivetoiseen ralliautoon? No on siinä tietenkin niin kuin aika paljonkin eroavaisuutta ja joskus kuljettajat puhuu siitä, että se ottaa niin kuin oman aikansa, että sä totut siihen, että niin kuin vauhti on kovempi nimenomaan tai niin kuin kiihtyvyydet on nopeampia, että tavallaan paikat tulee paljon nopeammin niin kuin esille ja että se pitäisi ottaa huomioon niin kuin nuotituksessa tai näin poispäin. Että onhan siitä paljon keskustelua, mutta sitten taas ehkä mun kohdalla niin aika paljon pyrittiin tekemään siinäkin niin kuin taustalla sitten oppimista sen eteen. Että sitten kun kisoihin mentiin ekaa kertaa nelivetoautolla, niin sitä oltiin jo vähän niin kuin pyritty sitten harjoittelemaan muualla, niin siihen oli ehkä sitten valmiimpi. Että ei siinä niin kuin itse kilpailussa semmoista hirveätä shokkia ehkä itsellä ollut. Sä pääsit todella nuorella iällä jo huipputalliin, eli saksalaiseen Toksporttiin. Kerro vähän, minkälainen tiimi toi on? Onhan se tosi ammattimainen tiimi, että sinänsä yksityistalli, mutta nytkin niin kuin Skodan tehtaan tukema talli, että se on niin kuin tosi ammattimaista ja osaavaa se porukka siellä ja on niin kuin hienoa olla osa siinä tiimissä. Ja nyt etenkin tänä vuonnakin saatiin sitten käytännössä ensimmäisinä sinne sitten niitä uusia RS Rally 2 Fabiaa, niin se on se hieno sinänsä. Ja toki jos katsotaan tästä aikaisempia vuosia menestyksen puolesta, niin aika monta mestaruuttakin sinne talliin on tullut. Päätähtää nyt tänä vuonna on ihan täysin MM-sarjassa, että pyritään ajamaan käytännössä niin monta MM-rallia kuin suinkin voidaan. Että se on niin kuin 7 kilpailua siihen VRC2:iin kuuluu. Ja sitten katsotaan vähän tilanteen mukaan, että pystytäänkö ajamaan mahdollisesti enemmän. Mutta MM-sarjassa on päätähtäen kuitenkin ihan täysin. Sä oot valinnut itselle naiskartturin Ennin. Millainen yhteistyökumppani hän on? No oikein hyvä. Että sinänsä tuossa pari vuotta sitten tuli mulla eteen se, että piti vähän katsoa uutta kartturia ja että aikaisempi silloin lähti vähän muihin hommiin, niin sitten Enni oli mulle siinä niin kuin kohtaa luonnollinen valinta, että me oltiin sitten Ennin kanssa jo pari kilpailua ajettu sitten jo ennen kuin tämä tilanne tuli eteen niin, ja hyvällä menestyksellä, niin sinänsä siinä kohtaa se päätös oli aika helppo tehdä ja luonnollinen mun kohdalla. Niin, ja nyt ihan kivasti meillä on kyllä mennyt, että ei mitään voi moittia. No mulla on varmaan vähän sama kuin Samilla, että verenperintönä osakseen. Eli mun isä on ajanut rallia aikanaan, kun mä oon ollut ihan pieni tyttö. Ja siinä on sitten aina pyörinyt jaloissa, kisoissa mukana ja treeneissä mukana. Ja välillä on ollut kyydissäkin ja sieltä se innostus sitten on lähtenyt. 2012 oli mun eka kisa kartturina. Ja se oli mukava kokemus, koska muistan, että saatiin luokkavoitto. Millä tavalla sinun ja Samin tämä yhteinen nuottikieli rakentuu?
Samillahan on käytössä niin sanottu verbaalinen nuotti, eli mutkaa kuvataan jollain sanalla. Esimerkiksi täys tai nopea. Ja sen lisäksi käytetään numerolla. Numerolla kuvataan sitä matkaa, mikä on näiden mutkien välissä. Siinä se nyt yksinkertaisuudessaan. Sä oot ollut vuosien varrella monien eri kuskien kyydissä. Miten sä analysoit Samia kuljettajana? Sami on nopea, totta kai, mutta rauhallinen ja hyvin, hyvin harkitseva. Ja Samin kanssa on aika helppo tehdä yhteistyötä. Mikä sua tuossa rallin maailmassa kiehtoo? No varmaan se on se vauhti ja totta kai adrenaliini, menestys tietenkin. Ja kaikki se vaativuus ja kuinka kaikki pienet osa-alueet pitää osua kohdalleen, että siellä voi onnistua ja pärjätä. No kyllähän se antaa tosi paljon, mutta toki on sekin kääntöpuoli, että se ottaakin ihan yhtä isolla kädellä, että se on kovaa työtä ja niin kuin ajankäyttö hyvin pitkälti menee siihen, että samaan aikaan, vaikka se onkin toki se unelma, mitä on aina halunnut tehdä, enkä haluakaan sitä niin kuin vähätellä sitä asiaa, mutta kyllä se on kovan työn takana ja johonkin pisteeseen ollaan jo päästy ja se on hienoa, että menestystä on tullut, mutta kuitenkin katsoa vielä niin kuin vielä pidemmälle ja korkeammalle, niin se on tavallaan kriittiset vuodet on käsillä ja kovaa työtä se vaatii. Toisena autovieraana on lahjakas muusikko ja aktiivinen jenkkiautoharrastaja, mies Suomen Turusta, kanttori Sami Nieminen. Mä oon ollut aina noiden yhdysvaltalaisten isojen, erityisesti FOMOCon luksustuotteiden fani, ehkä johtuen siitä, että myös Elvis Presleyn musiikki on ollut aina lähellä sydäntä. Ja Elviksenkin lempiauto Lincoln Continental Mark Nelonen 70-luvun alkupuolella niin tullut, missä on opera-ikkuna, niin se on ollut lapsuudesta saakka semmoinen niin kuin oma ykkösauto. Ja nyt sitten tämä oma Ford Thunderbird on kuitenkin tämän auton sisarauto, niin unelmat on niin sanotusti toteutunut, että Tomas Tallissa tämä lapsuuden fanituksen kohde. Niin sä kurvailit tuollaisella upealla 73-mallisella tulilinnulla. Kerro vähän, millaista autosta on kysymys? Se on kaikki aikojen suurin ukkoslintu, 73-mallinen. Et se kasvoi siihen ja siitä lähti sitten pikkuhiljaa öljykriisin myötä pienenemään 80-luvulle tultaessa. Ja se on hyvin uniikki, erikoinen, hienosti entisöity yksilö. 7,5-litrasella isolohkolla 460 kuutiotuumasella. Ja tuossa yksilössä tehoa on ollut koneen valmistuessa hiukan päälle 400 heppaa. Vakiona tuosta löytyy 365 tuosta kyseisestä moottorista. Ja se on tosiaan ollut, mun autoni on likimain Suomi-auto, että se on 2-vuotiaana tullut Kanadasta muuttoautona Helsinkiin ja sitä kautta päätynyt sitten muutamien vaiheiden kautta on ollut muun muassa ehkä pullankuljetusautona Helsingissä leipomaliikkeen omistuksessa sekä keravalaisen burgerravintolan leasing-autona ja sieltä sitten 80-luvulla Poriin ja nyt sitten muutama vuosi sitten mun omistukseen. Toki kyllä perhepiirissä auto on ollut parikymmentä vuotta. Moni nauraa, että se on mun kirkkoautona, että kun mä oon kanttori pääasialta ammatiltani, niin käyn välillä sillä tosiaan kirkolla töissä ja kesäkäytössä luonnollisesti museorekisterissä se auto on ja jonkun verran näitä harrastetapahtumia tulee kierrettyä, ei nyt mitään ihan hirveitä määriä, mutta tämmöistä sanotaan, että lähinnä omaksi iloksi kuitenkin ja totta kai sitten myös muidenkin, kun auto lähtee tallista pois. Ne on ihan hienoja autoja, kun niitä otetaan liikenteeseen ja käyttöön ja viedään vähän tuonne kahviloiden parkkipaikoille, niin muutkin saa ihailla. Mutta kyllä se niinku
ei voi käyttöautoksi sanoa, mutta sopivassa käytössä. Kun saavut tuolla Thunderbirdillä kirkolle, niin mitä siellä seurakunnan vanhat rouvat ja herrat tuumaa? No, kyllähän se semmoinen auto, että kyllä se aiheuttaa niin kuin, totta kai paljon keskustelua ja kysymyksiä. Ja moni jo sitten omissa työyhteisöissä tunnistaakin mut pitkään, morjestelee siellä Kirkonmäellä jo kaukaa, kun tunnistaa mun tulevan, mutta et kyllä ne tämän oman moottorikiinnostuksen ja V8-kiinnostuksen saattelemana moni on sanonut, että on Suomen tehokkain kanttori, että ehkä työtahtikin on kuitenkin toivottavasti ainakin ihan tehokas, mutta että noiden harrastepelien tehot pyörii siellä 1400 hevosvoiman paikkeilla, että jos otetaan auto ja veneet mukaan, että kyllä ne mut siellä kirkossa tietää tämmöisenä vähän moottoreihin hurahtaneena vauhtiveikkonani. Kun rouvan kanssa liikutte tuolla tulilinnulla pitkin maanteita, niin millaista musiikkia siellä kuunnellaan? Toi on hyvä kysymys mulle, kun ammattimuusikkona moni olettaa, että mä kuuntelen paljon musiikkia ylipäätään vapaa-ajalla ja näin, mutta aika usein siellä autossa on ihan hiljasta. Se musiikki tulee sieltä kahdesta pakoputkesta perästä, että se V8:n koneen ääni saa olla se paras musiikki. Et toki pitkillä matkoilla sitten otetaan Bluetooth-kaiutin mukaan ja pistetään joku hyvä musiikki, ehkä just se Elvis tai vastaava joskus soimaan, mutta kyllä tuohon kysymykseen niin melkein se hiljaisuus ja se kasikoneen ääni on se paras musiikki mun korville. Ja kyllä se antaa vastapainoa sille tavallaan sille normaalille arjelle ja työlle. Ja mä koen sen, että kun mä hyppään Thunderbirdin rattiin, niin tavallaan mä oon perillä jo siinä kohtaa, kun mä hyppään siihen rattiin ja lähden liikenteeseen. Että se on tavallaan aina sellainen, kun sen koneen hyräyttää käyntiin, niin siinä sukeltaa semmoiseen, aikamatka menee sinne 70-luvulle ja niillä isoilla nahkasohvilla kun istuu, niin jotenkin se vaan, se kokonaisuus vie mennessään, voisi näin sanoa. Nopeat autot ja upeat kellot ovat toimiva yhdistelmä. Kolmosvaihde tutustui legendaariseen sveitsiläismerkkiin. Tag Heuerin ja silloisen Heuerin moottoriurheilujuuret yltää 60-luvulle asti, kun Tag Heuerin silloinen toimitusjohtaja ja pääomistaja Jack Heuer on itse harrastanut autourheilua. Hän oli myös henkilökohtaisesti tunnus Joe Siffertin ja Jochen Rindtin ja oli jossain määrin puheenväleissä myös Niki Laudan kanssa. Ja 70-luvulla Tag Heuer on toimittanut Ferrarin testiradalle ajanottojärjestelmän. Sitten tietysti, jos mallistoja mietitään, niin Carrera-malliston autourheiluyhteys on varsin ilmeinen. Malliston on saanut nimensä inspiraation Carrera Panamericana kilpailusta. Tarinan mukaan Jack Heuer oli 62 Sebringissä Rodriguezin veljesten vieraana seuraamassa rata-autoilukilpailua. Ja siellä hänelle on sitten soinut uudelleen espanjankielinen sana Carrera, jonka Johan on törmännyt aiemmin samana vuonna Carrera Panamericana kilpailussa ja saanut ajatuksen, että tämä on upea nimi. Palattuaan Sveitsiin hän on rekisteröinyt kyseisen nimen sitten kelloteollisuuden käyttöön. Ja jännittävänä faktana, niin Porschehan on rekisteröinyt saman sanan sitten Saksan autoteollisuuteen samana vuonna. Monacohan on monella tavalla legendaarinen kellomalli. Totta kai tämä Le Mans-elokuva on sellainen, mikä on ehdottomasti nostanut sitä sädekehää kellomallin ympärille. Ja Steve McQueen itsekin moottoriurheilijana, niin elokuvaa kuvatessa on vaatinut sen, että hänen esiintymisasunsa täytyy olla täysin
autenttinen sen ajan kilpaurheilijoille. Ja koska moni Ferrari-kuljettaja sattuneesta syystä käytti Hoyerin kelloja, niin elokuvasta oltiin sitten yhteydessä Hoyerille ja heiltä on toimitettu sitten kuvauksiin Monaco. Ja Monaco yhtenä kolmesta ensimmäisestä automaattivetosesta kronografikellosta, niin on ensimmäinen vesitiivis kantikaskuorinen kronografikello. Vuosi 2023 on juhlavuosi myös Hoyerin Carrera-mallille. Millä tavalla se näkyy täällä teidän Helsingin shopissa? Painotus on varsin voimakkaasti Carreraa. Me ollaan ensimmäisenä saatu Watches and Wondersissa esiteltyjä uutuusmalleja ja sen lisäksi Tag Heuer juhlistaa Carreran 60-vuotista taivasta lyhyt elokuvalla ja sitä pääsee vilkuilemaan elävänä täällä meillä ja sitten myöhemmin myös internetissä. Historiasta nykypäivään. Tag Heuer on edelleen vahvasti mukana moottoriurheilussa, muun muassa Red Bull Racingin yhtenä pääkumppanina. Red Bullhan on tämän hetken kovimpana tiiminä yksi ilmiselvimmistä yhteistyökumppaneista, mutta sen lisäksi on äärimmäisen korva mainita, että Tag Heuer on yhtenä perustajana ja partnerilla Formula E-luokassa. Upea shoppi on nyt avattu. Millaiset on teidän kaupalliset odotukset? Totta kai meillä on, niinku tavoitteet, jotka on niinku asetettu paitsi me sitten liikkeenpitäjinä, niin myös Tag Heuer merkin kanssa, että nyt toivotaan, että kuluttajat löytää meidät ja tullaan olemaan aktiivisia niin kuin sitten kelloharrastajiin päin, eli tarkoituksena on ja eri sidosryhmiin päin, että tarkoituksena on pitää myös teemailtoja harrastajille ja halutaan tätä palvelukonseptia niin kehittää ja hioa sitä mahdollisimman hyväksi. Pienennä autosi moottorin kulutusta. Näin säästät luontoa ja selvää rahaa. Sä päätit kokeilla tuohon Pemariin tuommoista RVS-käsittelyä. Mistä sait tämmöisen kipinän? Tietysti nyt katsoo mainoksia, varsinkin tullut automainoksia, kun tulee, niin jostain tämmöisestä, nyt muista, tuliko se lehdestä vai televisiosta, mistä, mutta kuitenkin tuote tuli semmoinen, että päätin kokeilla, että jos siitä olisi jotain hyötyä. Onko tuo RVS-käsittely hankalaa tehdä itse? Siinä on kaksi ainetta oli tuossa, eli moottorin sekaan laitetaan ihan normaali purkista kaadetaan ja samaan tietysti sitten tuonne bensan yhteyteen, niin ihan purkista kaatamalla, että ei todellakaan vaikeeta. Tuon ensimmäisen käsittelyn jälkeen ajanut tuolla BMW:llä noin reilut 400 kilometriä. Oletko huomannut auton käytöksessä tai moottorin käytöksessä jotain eroa? Oikeastaan niin heti kun se laitto, ääni tuli hiljemmaksi. Että se rupesi niin enemmän kehräämään se moottori. Ja sitten toinen ehkä mikä tuli, niin ehkä nyt tietysti nyt on ajanut sen verran vähän, mutta tuntuu siltä, että bensan kulutus on laskenut, että nyt täytyy sitten vielä katsoa pitempään, mutta ne näin äkkiseltään tuntumana. No monet puhuu ihmeaineista, mutta oikeastihan se on ihan vaan fysiikkaa ja kemiaa. RVS ei ole öljyn lisäaine. RVS tekee metallisille kitkapinnoille tribokeraamisen täysin uuden pinnan. Kuinka pitkään tämmöinen vaikutus
kestää ja auttaa siellä koneessa? No se on pitkäaikainen, kun kaksi käsittelyä on tehty, yksi ennen öljyvaihtoa ja toinen öljyvaihdon jälkeen, niin hyötyä saa 100 000 kilometrille riippumatta siitä, että kuinka usein öljyä vaihtelee. Moottori pyörisi pikkasen vähemmät, noin 65 000. Helpoiten näkyy se, että polttoaineen kulutus putoaa noin 5–10%. Koneen käyntiääni muuttuu, sieltä semmoiset metalliset kulumisesta johtuvat äänet, niin ne häviää useimmiten. Elinkaaret pitenee, päästöt vähenee. Eli kaikkiaan kysymyksessä on aika tavallaan ekologinen tuote. Nimenomaan joo. Sen lisäksi tavallaan mennään niin kuin vähän kaksilla rattailla. Kun tehokin kasvaa hieman, noin 3–4%, niin myöskin päästöt putoaa. Se on vähän semmoinen niin kuin kaksitahoinen juttu, että samalla energialla saadaan joko lisää tehoa tai pienempää kulutusta. RVS on lainausmerkeissä ihmeainetta, mutta kysymyksessä on suomalainen innovaatio. No kyllä, meillä on vähän juuria tuolla ulkomailla, mutta että täysin Suomessa tämä on kehitetty ja kaikki kehitystyö edelleenkin jatkuu täällä ja raaka-aineetkaan ei tule kovin kaukaa, että kotimaista hommaa. RVS on tehnyt vahvasti vuosien varrella yhteistyötä eri moottoriurheilijoiden ja sarjien kanssa. Millaisia kokemuksia tuota motorsporttimaailmasta? No ne kun on ihan äärimmilleen viritettyjä vehkeitä, niin esimerkiksi tämmöinen 1000-kutioinen Bemarin pyörä, mistä talli oli sitä mieltä, että siihen ei enää lisää tehoja saa sääntöjen puitteissa. Ja sitten he tekivät nämä käsittelyt ja penkitti sen pyörän, niin siihen tuli noin 4 heppaa lisää, mikä voi kuulostaa vähän pienelle, mutta sillä tasolla se on todella paljon. Kolmas vaihde oli tässä tällä kertaa. Kiitos, että olit mukana. Nähdään taas viikon kuluttua. Moi moi!